Anne Pohtamo, tämä oli upea ilta täällä Auran seurakuntatalolla, Sana soi ilta, ja tämäkö se on se sun kuuluisa hiirenkorville silmäilty raamattu? Kerropa siitä vähän. Onko siis huhu kiertänyt, että mulla on näin kauhean Eikö mä kattelin? repaleinen. Joo, siis tää on irtopainos jo, että täältä on paljon lehtiä irronnut. Mutta siis tää uusi käännös, ei kun mitä se sanotaan, silloin 92. 92. Kato, kun mä tulin uskoon. Ja mä oon ostanut tän siinä vuonna. Et toki mulla oli sitten rippiraamattu ja näin poispäin. Mutta ostin siinä vuonna ja nyt mä en halua tästä luopua, vaikka täällä on ihan irtonaisiakin lehtiä. Tää on mulle niin rakas ja tärkeä. No mitä haluaisit antaa meille Auran seurakuntalaisille tässä evästykseksi vielä? Näin tammikuun puolessa välissä ja joulu ohi. Ja mitä tässä elämässä on semmoinen tärkein asia? Se, että me turvataan kaikki Jeesukseen, se on se kaikkein tärkein asia ja mä haluaisin täältä välittää Jeesuksen omat sanat sinulle. Eli tämä on Johanneksen evankeliumin teksti 15 ja 9 ja sitten 15 ja 4. Eli Jeesus sanoo, niin kuin Isä on rakastanut minua, niin olen minä rakastanut teitä. Pysykää minun rakkaudessani. No. Ja sitten tämä 4. kohta on, että pysykää minussa, niin minä pysyn teissä. Eihän oksa pysty tuottamaan hedelmää, ellei se pysy puussa. Ja samoin, että pystyttekään, ellette pysy minussa. Eli kehotus ja lupaus Jeesukselta. Joo. Kiitos Anne Pohtamo Hietanen, ja tuossa lupailin, että tämä ilta uusitaan vielä, ehkä tässä mennään yksi olympiadi 3-4 vuotta. Tätä on kuitenkin iso tapahtuma näin pienelle seurakunnalle ja ei voi sitä inflaatiotakaan alkaa tässä harrastamaan. Ja siunausta teidän työlle. Kiitos. Kiitos.